8.11.2020 ja olen aloittanut vasta varautumisen, eli matkalla metsään. Ja saalita ei ole. Mutta mä teen tähän, jos mun talletustila riittää, niin myös tältä päivältä sitten lyhyen videon tämän päivän saalista. Varmaankin ilman sanomaa. Mutta mä teen tän nyt, vaikkei saalista ole, sen takia, koska Jeesus puhuu minulle nyt. Ja mä olen huomannut, että jos mä odotan, että saalista tulee, niin mä unohdan sen Jeesuksen puheen. Joten mun pitää tehdä se nytten. Ja tää sanoma on mistäs muusta kuin Jumalan tahdossa vaeltamisesta, mutta nyt on myös sanoma uskon kasvusta ja siitä, kuinka me kasvetaan tehtäväämme Kristuksessa. Kiitos Jeesus, että siunaat tämän opetuksen ja autat tässä. Anteeksi Jeesus mun ylpeyteni. Mulla on tästä jo opetus, olikohan se viime vuodelta YouTubessa, jonka nimi on Kuka olet Kristuksessa? Ota rohkeasti oikea, ensimmäinen askel. Ja kun ihminen tulee uskoon, Jeesus antaa ihmiselle tehtävän. Mutta jotta se tehtävä pääsisi käyntiin, täytyy ensin ihmisen usko vahvistua. Ja ihmisen tulee alkaa uskoa siihen, että Jeesus on antanut juuri tämän tehtävän minulle. Ja kun ihminen alkaa uskomaan, kiitos Jeesus, että siunaat, aamen, tähän tehtävään, niin ihminen alkaa toimimaan sen uskon mukaan. Opettaja alkaa saamaan opetuksia, jotka hän huomaa, että hetkinen, siis jos hän on Kristukselta, Kristus on antanut hänelle tehtäväkseen opettaa, niin silloin Kristus antaa ne opetukset. Ja opettaja alkaa huomaamaan, että hei, tämä ajatus tuli Jeesukselta ja tämä ajatus saa vahvistuksensa Raamatusta. Tämähän on hieno opetus ja kukaan ei ole kertonut tätä asiaa näin. Minäpä kerron tämän nyt ja pistän sen Facebookiin tai YouTubeen tai menee seurakunnan eteen. Seurakunnan eteen ei mennä ennen kuin usko on vahvistunut niin paljon, että jo tiedetään olevan opettaja. Seurakunnan eteen meneminen vaatii suurta rohkeutta ja varmuutta Kristuksessa, että ne opetukset myös tulee häneltä. Tai muussa tapauksessa opettaja ei ole Kristuksen opettaja, vaan opettaa omiaan. Kaikki, jotka vaeltavat omien oppiensa mukaan, ei vailla Kristuksen opeissa, ja kaikki, jotka vaeltavat Kristuksen opetusten mukaan, eivät vailla omissa opeissaan. Eli kun, kiitos Jeesus, että autat, aamen, että kun uskova alkaa uskomaan, että Jeesuksen tahto on, että minä teen tämän. Otetaan esimerkiksi vaikka Martti Luther. Martti Lutherista ei olisi koskaan tullut uskon puhdistajaa, jos ei hän olisi koskaan uskonut, että Jeesus on antanut hänelle tämän tehtäväksi. Ja hän ei olisi voinut uskoa siihen koko sydämestään, jollei Raamattu olisi todistanut hänen ymmärrystään oikeaksi. Martti Lutheri seisoi katolisen kirkon edessä Vatikaanissa ja huusi, tässä seison, enkä muuta voi. Se tarkoittaa sitä, että Martti Luther ei voinut olla Vatikaanin kanssa ystävää ilman riitoja ja ilman sitä, että hän olisi nuhdellut Vatikaania. Hän ei voinut perääntyä, koska hän oli nöyrä Kristuksen edessä. Siksi hän huusi, tässä seison, enkä muuta voi, koska hän ei voinut muuta. Koska muuten hän olisi luopunut Kristuksen opeista.
mutta hän ei aikonut tehdä niin, vaan hän pysyi vakaasti sillä tiellä, jonka Kristus oli hänelle jo etukäteen ilmoittanut, eli Raamatun ilmoituksessa. Samalla tavalla Päivi Räsänen ei ole sattumalta hallituksessa. Jeesus on siunannut häntä, hän on uskovainen, joka vaeltaa vain Kristuksen opeissa ja nuhtelee luterilaista kirkkoa. Jeesus on johdattanut hänet hallitukseen ja hallituksesta käsin nytten Päivi Räsänen nuhtelee luterilaista kirkkoa, mutta luterilainen kirkko ei kuuntele. Jeesuksen tahto siis kaikuu nyt niistä saleista, joissa hallitus kokoontuu. Mutta niissä saleissa, joissa luterilainen kirkko kokoontuu, ei kuunnella Jeesuksen tahtoa. Päivi voisi siis hyvin huutaa, niin kuin Martti Luther, tässä seison, enkä muuta voi, koska tehdessään jotain muuta ja ollessaan ystävä luterilaisen kirkon kanssa, eikä enää nuhtelisi heitä, hän luopuisi Kristuksen opeista ja hyväksyisi luterilaisen kirkon väärät opit homoavioliitoista. Luterilaisen kirkon piispa ja Päivi Räsänen kävivät televisiossa keskustelun, jossa luterilaisen, kiitos Jeesus, että siunaat ja anteeksi mun ylpeyteni, aamen. Luterilaisen kirkon piispa nuhteli heitä, jotka eivät hyväksy kirkon pariin homoavioliittoja. Välittämättä siitä, että luterilaisen kirkon piispa tiesi, että Raamatussa jopa Jeesus kieltää homoilun. Hänen omiltaan, uskovilta siis. Raamatun linja on se, että uskosta osattomat saavat tehdä mitä tahtovat, mutta niistä on aina seurauksensa, mutta uskovat ei saa poistua Raamatun opetuksesta. Nuhdellessaan niitä ihmisiä, jotka vastustavat luterilaisen kirkon sisään tulleita vääriä opetuksia. Piispa sanoi sen jotenkin näin. Tämä tilanne, Päivi, repii kirkon kahtia. Se tuskin on Jeesuksen tahto. Sanoessaan näin, piispa itse asiassa sanoi, kuinka väärässä hän itse on. Kiitos Jeesus, että autat. Aamen. Piispa ei näe sitä tosiasiaa, että homoavioliitot on oppi, joka on tuotu vasta nyt luterilaisen kirkon sisälle. Ja nimenomaan tämä homoavioliitto-oppi repii kirkon kappaleiksi. Ja sanoessaan, että tämä ei voi olla Jeesuksen tahto, hän osui asian ytimeen, mutta ei näe sitä omaa malkaa silmässään. Ei näe, että hänhän sen on tuonut, koska hyväksyy sen opin omaan kirkkoonsa. Se on piispa, joka hyväksyy sen. Ja itse asiassa ne omat opit on se, joka kirkon kahtia nyt repii. Ei Kristuksen opit ja ne, jotka tahtovat vain vaeltaa Kristuksen opeissa. Piispa sanoi, että se homo kirjoitus siellä Raamatussa on kulttuurisidonnainen ja aikansa elänyt. Piispa ei ymmärrä, että Jeesuksen ja Jumalan tahto ja Raamatun ilmoitus ei ole kulttuurisidonnaista tai aikaan sidonnaista. Se on ikuinen Jumalan ilmoitus omasta tahdostaan. Jos mä alamme järkeistämään sitä, että tämä on aikansa elänyt jo tämä Raamatun opetus, niin me voimme yhtä hyvin järkeistää pedon merkin. Kun pedon merkki tulee, se tulee valheen kaikella voimalla ja se tulee helpottamaan ihmisten elämää. Yhtä hyvin me voisimme siis sanoa, ei voi olla Jeesuksen tahto, etten tätä merkkiä ottaisi. Tällä minä saan käydä töissä, tällä minä saan maksaa vuokrani, tällä minä saan kaupasta ruokaa. Mutta ilman tätä minä en sitä saa. Eihän tämä nyt voi olla Jeesuksen tahto. Tämä oppi on jo aikansa elänyt. Se on silloin siihen kulttuuriin sidonnainen ja aikaan sidonnainen. Eihän Jeesus nyt tahdo, että me näin teemme. Jeesus rakastaa meitä ja tahtoo meille vain kaikkea hyvää.
Martti Lutherille keisari antoi ukaasin ja tuomion, jossa kansalaisia kiellettiin ruokkimasta Martti Lutheria, ottamasta häntä yöksi kotiin ja juottamasta häntä. Martti Lutherille tilanne oli siis se, että kukaan kansalaisista ei saanut auttaa häntä, tai muuten kansalainen itse joutuu vaikeuksiin. Sama tilanne tulee olemaan pedon merkin aikaa. Ne, jotka ovat pedon merkin ottaneet, eivät saa olla missään tekemisissä niiden kanssa, joilla ei merkkiä ole. Niille ei saa antaa vettä. Niille ei saa antaa ruokaa. Niitä ei saa ottaa yöksi kotiin. Ja jos me järkeistämme Raamatun ilmoituksen, me sanomme, eihän tämä voi olla Jeesuksen tahto. Kyllä meidän täytyy saada merkki ottaa. Eli kun joku, tämä on siis päiviltä Jeesuksen antama toi tehtävä hänelle, ja hän on kasvanut tähän tehtävään. Hän on huutanut hallitusten saleista luterilaiselle kirkolle jo kauan, mutta luterilainen kirkko ei kuuntele. Päivi ei ole sattumalta hallituksessa, vaan tämä on tarkoitusta ja suunnitelmallinen suunnitelma Kristukselta. Kristuksen tahto on, että maan korkeimmalta taholta kuuluu hänen äänensä. Ja jos Päivi viedään oikeussaleihin, niin sieltä kuuluu kutsu Kristuksen omille nousta vastarintaan, jotta me saisimme vaeltaa Kristuksen tahdossa ja hänen opeissaan ja sen opin mukaan, johon me itse uskomme. Nyt se vapaus on vaarassa tässä maassa tulla kielletyksi. Jos yksi oppi kielletään, voidaan kieltää kaikki opit. Kun yksi oppi poistetaan Raamatusta, ei Raamattu ole enää täydellinen ja kokonaisuus, vaan sieltä puuttuu yksi osa, ja silloin se koko osa, koko Raamattu on murentunut. Se ei ole enää täydellisyys. Vain täydellinen ilmoitus pitää koko Raamatun kasassa, ja siksi me emme saa poistua yhdestä opista, koska se murentaa koko Raamatun ilmoituksen. Kun me poistumme yhdestä opista, niin saatana alkaa tämän yhden opin varaan rakentamaan omaa oppiaan. Eli sen opin varaan, että itse asiassa tämä oppi Raamatussa on väärä ja tämän mukaan meidän ei tarvitse enää elää. Ja tämän varaan saatana alkaa rakentaa omaa opetustaan, omaa kokonaisuuttaan. Ja kun sieltä on yksi otettu pois, kyseenalaistetaan toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs ja niin eteenpäin. Ja niin saatanan rakentama hämähäkin verkko alkaa olemaan valmis. Tällä uudella totuudella ei ole pohjaa, koska se ei perustu enää mihinkään. Samalla tavalla, eli ei perustu Raamatun ilmoitukseen ja Jumalan tahtoon. Samalla tavalla se yksi opetus, jossa me emme halua kulkea, ei perustu enää siihen opetukseen, eli Raamattuun, jonka mukaan meidän uskovien kuuluisi elää ja vaeltaa. Kun siis uskova saa tehtävän Kristukselta, hän ei aloita tehtäviään heti, vaan hänen tulee kasvaa siihen tehtävään sisälle. Hän alkaa hiljalleen uskomaan, että kun Jeesus sanoo, että sä oot tämä, niin ensin hän epäilee, jos hän on nöyrä, hän epäilee, että en varmasti ole. Mulla on jotain pientä, jos kovitellaan, että on kyseessä jokin iso tehtävä. Enkä ole, koska hän on nöyrä, niin hän sanoo vastaan, että en varmaan ole. Hän on uskossaan vielä nuori tai lapsi. Mutta Kristus jatkaa puhetta. Ja hänen uskonsa vahvistuu, koska hän on nöyrä, niin Jeesus auttaa nöyrää, mutta ylpeitä vastaan hän on. Nöyränä hän myöntää kaikki Kristuksen opit oikeiksi, jotka hän Raamatussa ilmoittaa ja luopuu synneistään. Ja kuolee lihalleen ja omalle tahdolleen. Ja hänen uskonsa kasvaa.
Ja Jeesus pääsee puhumaan koko ajan enemmän ja enemmän. Ja hän saa ymmärrystä. Ja ymmärryksen ja uskon ja luottamuksen kasvaessa myös usko tähän tehtävään alkaa kasvamaan. Ja kohta hän aloittaa uskonsa mukaiset teot, eli sen tehtävän. Ihan varovaisesti ensin. Ja koska hänellä on ymmärrys, hän myös ymmärtää, että saatana vastustaa häntä. Saatana vastustaa kaikkia, jotka tekevät töitä Kristuksessa, eli uskon tekoja. Saatanan tehtävä on vastustaa aitoa uskoa. Ja silloin hän vastustaa niitä tekoja, joita Kristus tekee omiensa kautta. Saatana hävisi jo Kristukselle ristillä, ja hänen ainoaksi tehtäväksi ja mahdollisuudeksi vastustaa Kristusta on jäänyt vastustaa hänen omiaan, jotka tekevät Kristuksen töitä. Kun hänen tämän tehtävän saaneen ymmärrys kasvaa, niin hän ei ihmettele sitä, että uskovat veljet ja sisaret vastustaa tätä tehtävää, koska he eivät ymmärrä tätä tehtävää. Niin kävi Jeesukselle, niin kävi, voi kuinka monelle kävi, Martti Lutherille ja Päiville nyt esimerkkinä. Ja koska hänellä on tämä ymmärrys, hänen uskonsa itse asiassa kasvaa mitä enemmän hänen sisarensa ja veljensä häntä vastustavat. Heillä ei ole tätä ymmärrystä. Meidän tehtävä Kristuksessa on vastustaa vastustusta, jos me kerran olemme hänen sanansa mukaan vaeltaneet. Ja kun hänen luottamuksensa kasvaa, hänen rohkeutensa kasvaa ja hän alkaa tekemään vähän suurempia töitä. Hän alkaa ilmoittamaan Jumalan tahtoa rohkeasti, niin kuin Päivi tekee nyt, niin kuin Martti Luther teki. He molemmat kuolivat lihalleen ja omalle tahdolleen ja ottivat Päivi luterilaisen kirkon vihat niskaan, maailmassa vaeltavien uskovien vihat niskaan ja homojen vihat niskaan. Martti Luther otti koko Vatikaanin ja valtion vihat niskaansa. Ja näin Jeesuksen sanat, että minun nimeni tähden te joudutte kaikkien vihattaviksi, on käynyt heidän osaltaan toteen. Ja kun lopussa pedonmerkkiä jaetaan, ja kun me emme voi sitä ottaa, Kristus uskovat syyllistetään moniin rikoksiin, joita he eivät tietenkään ole tehneet. Niin kävi Neron aikana, kun Nero poltti Rooman. Kristus uskovat syyllistettiin. Maailmalla ei ole mitään syytä olla syyllistämättä heitä, jotka ovat epäilyksen alla. Eli heitä, jotka eivät ota merkkiä, jonka kaikki muut ottavat, ja joka vielä helpottaa elämää. Tällainen on epäilyttävää. Ja siksi meidät on niin helppo tuomita, ja siksi me joudumme kaikkien vihan kohteeksi. Ja se viha ilmenee nimenomaan niin, että ihmiset tottelevat mieluummin pedon lakeja kuin sitä, jonka oikeaksi ymmärtävät. He eivät voi ottaa meitä huoneeseensa. He eivät voi antaa meille ruokaa. He eivät voi edes juottaa meitä. He eivät voi olla meidän ystäviä. Tai muuten he itse syyllistyvät rikoksiin, terroristien auttamiseen. Kiitos, Jeesus. Sinun nimesi, Jeesus. Aamen.